Suomessa autoilija on valtion lypsylehmä. Onko polttoaineverotus oikeasti ilmastopolitiikkaa vai pelkkä rahakone? Ja nyt ei saa kiertää. Tarinoiden takana podcast. No toki, jos miettii noin päin, niin kyllähän tämmöiset fossiiliset polttoaineet, nehän ilmastoa kuitenkin saastuttaa ja perinteisesti tämmöiset niin sanotut haittaverot on ollut siinä sitten verotuksen kohteena. Ja kyllähän Suomessa bensiiniä, dieseliä verotetaan tosi korkealle, mutta toisaalta meillä on sitten taas pitkät välimatkat ja teihin ja kaikki menee sitten rahaa, että mun mielestä on se aika kallista näin niin kuin normaalille ihmiselle, mutta että onko meillä sitten vaihtoehtoja, mistä muualta niitä veroja pitäisi nostaa? Kyllä, mutta kumpi se on, ilmastoteko vai rahastus? Valitset toinen. Kyllä se on ilmastoteko. Että kyllä me ollaan niin kuin nähty, että mitä enemmän tässä sitten fossiilisten polttoaineiden, bensan tai dieselin hinta on noussut, niin ihmiset on muun muassa siirtynyt sitten sähköautoiluun, joka vähemmän kuluttaa sitten maapalloa. Että kyllä se trendi on ollut näkyvissä, että mitä enemmän sitä niin sanotusti haittaa verotetaan, niin sen puhtaampiin liikkumamuotoihin ihmiset sitten pikkuhiljaa menee. Joo. Mennään vähän lätkän pariin. Kumpi jännittää enemmän, rankkarin torjuminen vai puheen pitäminen eduskuntasalissa? Ja hyvä kysymys. Riippuu tietenkin rankkarista ja puheesta. Ne paineet kuitenkin kaikkinensa oli kovempia lätkän ympärillä. Siellä oli kuitenkin tuhansia ihmisiä kattoo ja sä olit seuraavana päivänä iltapäivälehdissä sitten sankari tai luuseri, että kyllä se kaikkinensa se painetilanne oli kovempi siellä lätkän puolella, että tuolla sä käytännössä kuitenkin oot se 1/200. Mutta sen kyllä voin sanoa, että kyllähän niin kuin lätkän kautta ja maalivahtina oleminen, niin se painetila oli kovaa, niin kyllähän se nyt on sitten helpottanut täällä myös eduskunnassakin sitä, että paineensietokykyä on varmasti eri lailla kuin ehkä jostain Kajaanista tulevalla opettajalla, joka yhtäkkiä ekaa kertaa on töissä Helsingissä ja näin poispäin. Ja sitten kun joutuukin johonkin tämmöiseen kriisin keskelle tai kohun keskelle, niin se voi tuntua ehkä sitten hänestä paljon kohtuuttomalta tämmöiseltä kaverilta, joka on ollut parikymmentä vuotta siellä lätkäammattilaisena. Kyllä. Mennään noihin molempiin vähän myöhemmin, mutta jos mennään vähän ajassa taaksepäin, niin mistä innostus lähti ensin jääkiekkoon ja sitemmin politiikkaan? No joo, mä oon aina sanonut, että jos haluat huippu-urheilijaksi, niin sun pitää harrastaa monipuolisesti. Ja sitten ihmiset on kysynyt sitä, että mitä sä sitten harrastit, niin mä harrastin viulunsoittoa ja kuorolaulua. Siltä pohjalta lätkäammattilaiseksi. Alkujaan tosiaan olin enemmänkin tämmöinen viulunsoittaja ja kuorolaulussa oli, että ne oli ehkä enemmän sitten, varsinkin äitin toiveita, mutta että pikkuhiljaa sitten sitä itse sitten halusikin liikunnallisia juttuja ja se lätkä tuli sitten mukaan, olisinko ollut 11, että aika myöhään aloitin sitten kyllä, mutta kaikkea muuta oli kyllä tullut liikuttua, että kyllä se pohja siellä sitten oli. Joo, mennään ihan hetken päästä eteenpäin tuossa, mutta miten sitten, kun sulla oli tollaiset harrastukset, niin miten Kopissa muut joukkuekaverit suhtautuivat näihin harrastuksiin? No ehkä mä olin vähän semmoinen outo lintu siinä aluksi, täytyy myöntää, että mulla oli ehkä enemmänkin viulunsoittajan tai kuorolaulajan pukeutumistyyli ja se ehkä siihen sitten kuitenkaan lätkän pelaamiseen sopinut, että vähän ehkä katsottiin siinä alkuun sitten erilaisin silmin meikäläistä, mutta sitten kun se koppi rupesi tarttumaan, niin kyllä siinä sitten kaikki ennakkoluulot hälvenee ja sitten kuitenkin nämä viulunsoitot ja lätkät jäi sitten jossain, viulunsoitot ja kuorolaulut jäi ja lätkä jäi vaan siihen, niin sitten musta tuli lätkäjälkä. Kuinka paljon auttoi tuohon, että nyt maalivahti, niin ennakkoluuloihin? No joo, siis periaatteessa maalivahdit on aina vähän outoja lintuja, niin kai se meni sitten siihen koteloon. Onko se yleistä, kun on erilaisia ihmisiä tietysti jääkiekkokopeissa ja joukkueissa, niin onko se yleistä, että jos sä oot erilainen, niin siellä sitten kiusataan? Osuuko sulle tämmöisiä tilanteita? No vähän, mutta varmaan niitä osuu sitten, mutta että en nyt voi sanoa, että kiusattiin päivittäin, mutta varmaan jotain tilanteita oli sitten ja mun mielestä nykyään ehkä se erilaisuus sitten hyväksytään enemmän kuin silloin aikanaan. Nyt puhutaan kuitenkin 80-luvusta, että
siitä on jo aikaa ja hyvä näin, että erilaisuutta siirretään. Mennään sitten tässä kertomuksessa eteenpäin. Sä puhuit siitä nuoruudesta ja miten se jääkiekko alkoi, niin mennään siitä sitten eteenpäin. No joo, siis jääkiekko tosiaan tuli siinä 11-vuotiaana mukaan ja koulussahan mä pärjäsin aina tosi hyvin ja sitten pääsin ensimmäisiin maajoukkueisiin ehkä 15 kesäisenä ja sitten parikymppisenä oli U20 jossain maajoukkueturnauksissa ja en päässyt kyllä kisoihin silloin, mutta että silloin vähän rupesi mietityttää se, että olisipa kiva niin kuin sekä opiskella että pelata lätkää. Ja se oli aika hankalaa Suomessa ja muutamien mutkien kautta sitten päädyin itse asiassa Denverin yliopistoon. Ja siellä sitten sain täyden stipendin. Itse asiassa Denverin yliopisto taitaa olla historian paras ohjelma koko college-jääkiekossa. Ja siellä sitten pystyi täyspainoisesti pelaamaan lätkää ja sitten myös opiskelee. Mutta se on aika spartalaista touhua, että aamu 6 ensimmäiset treenit, 6-8 treenattiin. 9 koulu, 9-1 ehkä koulua, syöt jotain, meet hallille, 3-6 hallilla ja sen jälkeen sä tulet kotiin ja teet seuraavan päivän läksyt ja Valttiaralla 8 nukkuu. Uskotko, että tässä on se syy, että miksi Pohjois-Amerikassa pärjätään paremmin jääkiekossa kuin esimerkiksi Suomessa? Jenkeissä se vaatimustaso kaikkeen on kovempi, kun siellä on sitä kilpailua niin älyttömästi. Ja jos Suomessa yhtä paikkaa tavoittelee 10-20 henkilöä, niin siellä se on 500-1000 henkilöä, niin vaan se kilpailu on niin paljon kovempaa. Ja sen eteen on vaan tehtävä helvetisti töitä. Ja tämä ehkä sitten kuitenkin on yksi se syy, että miksi siellä tehdään nykyäänkin 80-90 tuntisia viikkoja sitten, jos halutaan oikeasti menestyä, niin harva täällä Suomessa tekee edes 40 tuntia. Että se on se kontrasti. Että siellä opitaan tietyllä lailla siihen vaateeseen. Miten sä sitten ajattelet, jos et sä olisi sinne mennyt sinne Amerikkaan ja yliopistoon, niin mitä sä luulet, että miten ura olisi mennyt? No onhan sitä monta kertaa pohtinut. Mä olin vähän sillä niin kuin alussa, että meitä ei ollut kovin montaa mennyt tätä college-polkua ja se tuntui silloin itseltä hyvältä. Samaan aikaan Suomessa rupesi maalivahtipolku olemaan aika hyvä, että tuli Jani Hurmetta ja Miikka Kiprusofien oli pikkusen mua nuorempia ja mä taas sitten lähdin collegein jälkeen sinne AHL ja sielläkin oli ihan ensimmäisiä suomalaisia veskareita, että olisiko sitten se polku, että olisin pelannut Suomessa hyvin, niin helpottanut sitä, että jossain vaiheessa olisi voinut olla NRissä. Tai sitten polkua, mitä mäkin kävin. Mä olin yhden loukkaantumisen päässä niin kuin NHL-paikasta, että tietenkin se on hauskaa jossitella näin jälkeenpäin, mutta että ehkäpä ne taidetta ei vasta ihan riittänyt. Mutta sulle ei sitten niin kuin NHL-paikkaa ikinä auennut? Ja ei, että mä olin 3 vuotta tosiaan, mä tein 4 vuoden koulu itse asiassa 3 vuodessa, että sekin niin kuin tietyllä lailla oli aika paineistettu tila, että piti saada vähän nopeammin se stipendisiä tai siis paperit ulos. Olin 2 vuotta sitten siellä AHL:ssä ja East Coastissa. AHL:ssä voitin mestaruudenkin. Ekana kautena mulla oli Coloradon kanssa oli niin kuin 3 suunnan sopimus ja toisena kautena oli sitten Phoenixin kanssa 3 suunnan sopimus. Ja jos ei katsotte, niin tämä meidän 3 suunnan sopimus. no eli siis sulla on NHL-palkka, sulla on AHL-palkka ja sitten sulla on East Coast Hockey League-palkka. Eli niin kuin aina taso laskee siinä sopimuksessa ja 2 vuotta tosiaan pelasin siellä East Coastissa ja suurimmaksi osaksi AHL:ssä ja voitettiin mestaruuskin. Ja tosiaan Patrick Roy, tämä legendaarinen maalivahti, aikoinaan loukkaantui ja hänen tilalleen meni sitten meiltä sitten ykkösmaalivahti, meni AHL:ssä 2-veskarina ja sitten oli niin kuin käytännössä yhden loukkaantumisen päässä kirkkaista valoista, mutta sitä ei sitten koskaan tullut. Mutta näitä nyt voi spekuleerata jälkeenpäin. Miten sitten tuo AHL muuten? Miten se sitten erosi vaikka Suomen liigasta? Käsittääkseni aika paljon siellä bussilla matkustellaan ja AHL-joukkueet eroaa toisistaan aika paljon, että jossain keskitytään niin pelaajakehitykseen huomattavasti enemmän ja jossain ei sitten niinkään. No nyt tietenkin puhutaan taas 90-luvun puolenvälin AHL:stä, että se on varmaan hyvin erilaista mitä nyt, mutta ei ne joukkueet oikein ollut joukkueita, kun siellä kaikilla on se tietynlailla se nyt vaan enää se yksi steppi sinne NHL:ään ja siellä ollaan aika itsekkäitä,
ei niinku pelata joukkueille, vaikka miten esimerkiksi Suomessa pelataan, että se itsekkyys tietyllä lailla paistoi läpi, ja kyllä ne oli pitkiä jotkut bussimatkat. Olisiko ollut 14 tuntia sitten Hersheystä Kentuckyin tai jotain tämmöistä, mutta siis valtavan pitkiä. Ja miten tuossa niin saa itsensä sitten niin tavallaan pelinkin? no käytännössä ei mitenkään, mutta että siinäkin tulee sitten rutiini, että sulla on vähän koko ajan univajetta ja paikkoihin särkeä ja pelejä on 80. Et se on ehkä se semmoinen, niin kuin, että sun on vaan niin kuin jollain parsittava aina kasaa itsesi niihin pelipäiviin. Että se määrä korvasi siellä sen laadun, mutta kyllähän sekin kehittää sitten, kun on valtavasti pelejä. No tuliko sulla siellä AHL:ssä sitten hetkiä, jolloin sä mietit, että mitä sä teet täällä? No tuli, koska mulla oli aika merkillinen rooli kaikkinensa, että meillä tämmöinen valmentaja kuin Bob Hartley, joka voitti sitten myöhemmin muun muassa Coloradon kanssa päävalmentajana mestaruuden, niin hänellä oli tämmöinen filosofia, että voitetaan sitten keinolla millä keinolla, ja kun mä olin kakkosveskari ja vaikka me oltiin 3-0 toisessa erässä häviöllä, niin se napautti meidän olkapäähän, että Wally, you go next, ja se tarkoitti sitä, että sinne meikäläiset tekee kohta joukkotappelun, jossa mun pitää haastaa sitten se niiden ykkösveskari, joka on kuuma, ei päästänyt maaliakaan, tapella se ulos sieltä kentältä, jonka jälkeen me saadaan sitten se meidän niin kuin lämmin ykkösveskari takaisin. Ja 7 myllyä mä otin muun muassa sinä kautena sitten vastaavissa tilanteissa. Kypärät vaan pois päästä ja menoksi. Minkälaista toi niinku on tavallaan? Niinku? No ihan brutaalia. Joo, mutta on niinku se, että onko se adrenaliini vai mikä siinä sitten on, että sä niinku meet tommoseen tilanteeseen, niinku, että ottaa turpaa välillä? Niinku. No en mä tiedä, oliko se adrenaliini, se oli vaan käsky, että nyt mennään ja sitten mentiin, että ei siinä oikein sillä lailla mieti, mutta kyllähän siinä sitten, kun sä sitä kypärää otat pois päästä ja hanskat riisut, niin kyllähän siinä nyt väkisinkin adrenaliini nousee, että kohta tulee joko turpaan tai anna turpaa. Et ne on kyllä aika brutaaleja tilanteita. En suosittele. Miten osaatko sä sanoa sillain niin kuin tohon aikaan tai tiedätkö nykyaikaan, että panostetaanko noihin tappeluihin jotenkin, että olisi ihan nyrkkeilyvalmennuksia? En osaa sanoa, mutta kyllä siellä nämä tietyt niin sanotut guunit, niin kyllä ne treenaa myös sitä, koska siis siinä voi oikeasti käydä pahasti sitten, että tämmöiset isot yli 100-kiloiset 8 rasvaprosentin jätkät, kun ne rupeaa mättää toisiaan, niin se on kuin yksi isku, niin sehän voi lopettaa suuraa. Ja näitähän valitettavasti monta myös tapahtuikin, ja näillä ei ollut kyllä hyviä kohtaloita näillä, sanotaan 90-luvun guuneilla, muun muassa Wade Belak, joka oli mun hyvä kaveri, niin joutui sitten tämmöiseen rooliin ja tappoi itsensä sitten uran jälkeen, että ei se ole niinku kenellekään suositeltava. Olisi se siis, jos vähän tuohon menisi tarkemmin, niin olisi siis, että hän tappoi itsensä sen takia, kun se ura päättyi? No hänellä todennäköisesti oli semmoinen aivovamma, joka sitten aiheutti masennusta ja lopulta sitten ei löytänyt mitään muuta tietä. Näitä on muun muassa ollut vähän vastaavia myös sitten amerikkalaisessa jalkapallossa. No minkälainen teidän arki sitten siellä oli tuohon aikaan? No niitä pelejä on niin pirusti, että se pyörii kyllä sen pelin ympärillä, mutta onhan siellä sitten vapaa-aikaakin silloin tällöin, mutta että semmoinen niin treenaaminen, mitä Suomessa tehdään, niin sitä on aika vähän, koska se on sitten niin palautumista enemmänkin. Mutta ei ollut vielä näitä puhelimia ja nettejä siihen malliin, että niihin olisi varmaan jäänyt kiinni samalla lailla silloin. Ei pelattu tuota Fortnitea niin kuin tämä yksi suomalainen NHL-pelaaja. Ei pelattu ja onneksi, koska se olisi voinut olla sitten ihan erinäköistä se arki sitten siellä muutenkin. Kuinka paljon tuo itse maalivahtityöskentely on semmoista mindsettiä? Tuntuu, että välillä niin kun jotkut maalivahdit pelaa siis ihan ilmiömäisesti, ei ne päästä mitään ja sitten seuraava peli saattaa olla ihan täysin ohipeli. No joo, kyllähän se on hyvin pitkälle sitä mindsettiä, että kyllä kaikki veskarit on enemmän tai vähemmän sitten teknisesti kyvykkäitä ole huipulla. Mä olin itse asiassa niin kuin teknisesti aika surkea, mutta silti kuitenkin oli ihan Eurooppa-tasollakin ihan niin kuin parhaita veskareita. Se on 90% päätä ja 10 tekniikkaa, sanotaan näin. Miten sitten, kun sullakin varmasti tullut sellaisia NS-ohipelejä, niin ei niitä onneksi enää siis viimeisinä vuosina tullut, että silloin rupesi olemaan. Mutta aikoinaan. Kyllä. Niin kun sulle tuli tämmöinen ohipeli, että päästit vaikka tosi paljon maaleja, niin siis miltä se niinku tuntui?
No siis sehän nyt on käytännössä nollattava saman tien, tai jokainen maalihan pitäisi nollata jo siinä pelin aikana, että jos se jää yhtään kalvaa, niin sitten on vaikeuksia edessä. Mutta sitä just niin kokemus opettaa se, että kuinka sä sitten nollaat sen ja huononkin pelin jälkeen, niin seuraavana pitäisi olla niin kuin pyyhkiytynyt viimeistään pois. Tämä on ehkä yksi niistä jutuista, mikä niin kuin tulee kokemuksen kautta, tai sitten sulla on jotenkin sisäänrakennettu semmoinen niin kuin itseluottamus ja se kyky sitten unohtaa huonot tilanteet jo nuorenakin voi olla. Tuleeko siinä sitten mieleen, kun ajatellaan, että maalivahti vaikka päästää muutama helpon maali, että ei vittu, että ton olisin voinut kyllä melkein ottaakin. No mitäpä luulet. Niin. Kyllähän siinä niitä tulee, mutta se meni jo. Että okei, virhe tuli tehtyä, että katsotaan, että sitten seuraava otetaan kiinni. Ja tämä vähän niin kuin menee myös sitten siihen, että jos sä teet oikein helkutin hienon torjunnan, niin sekin on vaan niin kuin yksi torjunta. Mutta enemmän se on tietenkin se, niin kuin, että se pettymys pitää pyyhkiä pois. Että siitä taas sitten jostain hienosta torjunnasta voi jopa saada sitten pienen itseluottamusboostinkin sitten. Onko sulla käynyt ikinä tällaisia mokia maali, kun sä oot ollut maalivahtina, niin niitähän on välillä YouTubessa on tämmöisiä klippejä, kun sanotaan, että joku vaikka maalin takaa syöttää vahingossa vastustajalle ja se tekee siitä. Onhan niitä tullut, että ehkä hauskin on tämmöinen, me oltiin Ruotsin finaaleissa sitten pelaamassa HV:tä vastaan 2003 tai 2004 ja 0-0 peli ja kolmannen erään ehkä loppumenossa ja sitten tulee semmoinen irtokiekko, jota mä lähden pelaamaan sitten ja koitan lyödä sen sinne sitten sivuun ja mulla hajoaa maila, menee poikki sitä keskeltä ja tuleekin ihan semmoinen tussu ja niiden jätkä tulee ja pistää tyhjiin sen ja kannattaa käydä katsoa ruotsalainen Oddset teki siitä tai Svenska PL teki tosi hienon mainoksen, että se pyörii vieläkin tuolla YouTubessa, että tuli taas muutama viikko sitten vastaan, kun alkoi nuo Ruotsin playerit ja se oli hauska se lopetus, että se alkoi tämmöistä 1800-luvulla ammuttiin niin kuin aseella yhteen puuhun Venäjällä luotia. Sitten se jotenkin päätti sitten mun käteen se mailaksi sitten lopussa ja sitten siinä luki, että kuka tietää enemmän, niin voittaa enemmän. No sitten niitä maalivahteja välillä vaihdetaan, kun tulee tällaisia, että ilmeisesti valmentaja näkee sen tilanteen niin, että nyt ei ole ihan parhaimmillaan. Niin avaa vähän sitä, että millainen se konkreettinen tunne on siinä sitten, kun tulee käsky, että nyt olisi aika mennä vaihtoon? No kyllähän siinä jossain vaiheessa tulee vähän semmoinen luovuttamisen fiiliskin, että jos nyt vaikka menee 3 nopeasti, niin rupeaa miettimään, että jaha, että ei ollut ehkä mun päivä. Ja sitten sieltä tulee se käsky. Kerran kyllä tein muista aikoinaan Lukossa, niin Timo Tuomi, meidän päävalmentaja, se oli just 3-0 tilanne, niin sanoi, että no niin, vaihtoon. Ja menin sitten siihen vaihtopenkin viereen ja sanoin, että en muuten tuu sitten pois, että tuu hakee, mutta sitten itse täältä. Ja siellä kaikki oli vähän ihmeessä, että mitä täällä nyt tapahtuu. Ja sitten sen, ei kun tuut pois, mutta no, en varmasti tuu, että sitten saatte mut kantaa täältä. Ja, että mä hoidan tämän. Ja sitten se sanoi, että hoidatko mä sitä hoidan. Ja se päättyi sitten 3-3 se peli, mutta että, en tiedä onko kukaan muu veskari koskaan tehnyt näin, että ei ole tullut vaihtoon, kun sille on käsky tullut, mutta tein tämmöisen kerran. Mites sitten kopissa niin kuin yleisesti ja tuossa tilanteessa, mitä valmentaja niin tuossa tilanteessa vaikka sitten kun sanoo kopissa? Että? En mä muista, mutta että se nyt päätyi ihan hyvin, että se 3-3 sitten lopulta päätyi, mutta että tuommoinen on tosi harvinaista tietenkin ja en usko, että kauhean moni veskari sitten päävalmentajalle tuollain teki sitä joukkueelle, mutta päätin nyt tehdä. Huippuhetki, tai onko tämä sun, niin kuin, jos sä mietit sun uraa, niin 2009 te voititte Jypissä mestaruuden, eikö näin ole? Joo, on se sillä tietenkin huippuhetki, kun sä oot kotikaupungissa ja ensimmäistä kertaa voitetaan siellä mestaruus, niin on se huippuhetki kuitenkin, että olen nyt MM-mitaleitakin voittanut, mutta että onko ne nyt sitten ollut niin huippuhetkiä, kun siinä on kuitenkin tullut silverit kouraan, mutta että joo, kyllä se on ja sen kun sitä ei oikein itsekään tajunnut, mitä se sitten lopulta merkitsi sille kaupungille, kun eka mestaruus tuli. Että muistan sitten muutama päivä sitä mestaruudesta, me lähdettiin sitten semmoiseen paraatiin, me lähdettiin aika ylhäältä tuolta Jyväskylän niin kuin
yliopiston kohdalta, ja siitä on ehkä 1,5 kilometriä sinne paikkaan, missä meillä oli se itse juhla, ja mietittiin, että mitä helkuttia me täällä tehdään, eihän täällä ole ketään. Ja sitten kun me ruvetaan menemään ja me huomataan sitä yleisömassaa, mikä rupeaa tulemaan siihen ympärille, ja lopulta me ei edes päästä sinne lavalle, kun ihmiset on niin sekaisin siinä, ja siellä oli 20-30 000 ihmistä. Siis aivan niin kuin siis pilvin, niin, siis kun sä et nähnyt sitä, mihin se loppui se ihmismeri, että silloin ne ymmärsi, että piru vie, että tässä niin kuin jotain on tehty kyllä tälle kaupungillekin hyvää, että se oli hieno, oli tosi kova. Miten sitten tämä Risto Duffo, minkä mainitsit, niin mä oon jotain hänen klippejä YouTubessa nähnyt, niin heittikö hän silloin jo näitä? Että mitä terotetaan, niin luistimet. No, ehkä Ristokin on tässä vuosien varrella sitten ottanut sen huumori. Olihan hän huumorimiehiä jo silloinkin, mutta kun hän oli semmoinen mielenkiintoinen persoona, että se piti meidät koko ajan siinä niin kuin tietyllä lailla siinä reunalla, että mennäänkö yli vai ei. Ja se pystyi välillä haukkumaan meidät niin kuin täysin pataaluhaaksi ja näin poispäin. Ja sitten seuraavalla olisi, no niin, nyt sitten mennään tuonne jäälle ja pelataan tätä Kuka pelkää mustaa miestä. Nykyään näin ei saa enää sanoa, mutta siis ymmärrätte tämän pelin, ja sitten me mentiin sinne leikkiin jäälle. Että se oli niin absurdia. Kuinka paljon tuommoinen niin auttoi siinä tavallaan se joukkueen henkilö? No, auttohan se, kun me mestaruus voitettiin, mutta se oli niinku, siis ne mielialat vaan meni niin absoluuttisen niin kuin 0-100 ja takaisin nollaan ja näin poispäin, mutta että Risto ties mitä hän teki. Niin, mutta joo, avaa vähän siinä sitten tuntemuksia. Miltä se tuntuu niin kuin tavallaan, että tietää, että okei, tänään kun voitetaan, niin se on mestaruus ja Jyväskylän kartalle. Sekin oli ihan hauska sinänsä, että Duffa tuli silloin, kun me oltiin itse asiassa tuolla Oulussa sitä peliä pelaamassa, ja hän niin kuin sanoi siihen, että älkää ottako mitään paineita tästä pelistä, että älkää niin kuin ajatelko asioita, että mitä jos. Että mestaruuksien niin kuin nämä bileet ja kaikki on maailman helpointa järjestää. Että älkää niin kuin yhtään miettikö sitä, että mitä jos voitetaan mestaruus, että nyt niin kuin keskitytte vain ja ainoastaan tähän hetkeen ja teette tässä niin kuin asioita oikein. Ja niihin siinä sitten kävikin, että ja henkilökohtaisestikin mietin sitä, että no jos me nyt tänään voitetaan mestaruus ja sitä ja tätä. Ja mä olin itse asiassa saman virheen tehnyt silloin, kun hävittiin siinä seiskapelissä ne finaalit Ruotsissa, että olin miettinyt sitä. Että jos mulle joku olisi sanonut, ehkä samalla lailla kuin Duffa silloin sanoi muutaman vuoden myöhemmin sitten, niin olisiko se muuttanut sitä seiskapelin luonnetta siinä sitten, en tiedä. Mutta että Risto osasi nämä kyllä tosi hyvin. No, sit sä puhuit niistä juhlista, niin millaiset juhlat teillä oli sitten? No teillä oli ne torijuhlat, mutta teillä oli varmaan joku pelaajakeskeiset juhlat. No, olihan siinä juhlia, että 9 päivää juhlittiin. 5 Suomessa ja 4 Espanjassa. Tämmöinen huupi aika paikkaansa, että parhaan maalivahdin palkinto Pekka Tuokkalan kanssa, niin leikkasitte kahtia tämän. Ei, siis sehän se Jari Kurri-palkinto, semmoinen iso pysti, että taisi olla mulla ensin muutaman kuukauden sitten Pekillä ja sitten lopuksi meistiin, että kenellä se on. Että näin se menee. Mutta se oli ihan mielenkiintoista sekin, että harvemminhan sitä voitetaan tuommoisella niin kuin tandemilla, joka suunnilleen pelaa puoliksi playerit, niin se on tosi tosi harvinaista. Yleensä on selkeä ykkösvahti, ketä pelaat kaikki. Niin. Ja ei se niin kuin missään nimessä kiva tunne ollut, että kun tiesit olevassa kunnossa ja toinen pelaa, niin kyllä sekin oli henkisesti tosi raskasta, mutta onnistui. Joo, mennään sitten vähän politiikkaan. Yleisesti kummasta sä tykkäät puhua enemmän, politiikasta vai jääkiekkourasta? No varmaan nykyään sitten jo politiikasta, että kyllä siitä nyt on jo sitten 16 vuotta lopettamisesta ja 15 vuotta kansanedustajana, niin kyllähän tämä nyt jo aika hyvin luonnistuu tämäkin. No, jos vähän palataan vielä siihen jääkiekkoon, niin sitten kun sä oot siirtynyt poliittiselle uralle, niin mitkä on ollut sieltä semmoiset opit, mitkä sä oot ottanut mukaan? Kyllä mä eniten lätkäoppeja käytän tuolla eduskunnassa. Ja se tarkoittaa sitä, että pitää kannustaa sitä lähimmäistä kaveria. Ja vaikka se olisi joskus niinku jostain muustakin puolueesta, niin sitä pitää niinku
kulisseissa kannustaa ja koittaa olla hyvää kaikille ja tehdä yhteistyötä kaikkien kanssa ja näin poispäin. Että kyllä ne opit, mitä joukkueurheilun kautta on oppinut, niin toimii tosi hyvin myös politiikassa. Mutta sä et sit kuitenkaan lätkäjargonia siellä käytä, eikä sulla ole flappitaulua. Niitä et ole ottanut. No kyllä mä itse flappitaulua sitten tuolla kulisseissa käytän jonkin verran, mutta että lätkäjargonia ei varmaan sinänsä, mutta ehkä joskus sitten kokoomuksen eduskuntaryhmän keskinäisissä kokouksissa voi jotain joukkueen pelin lainalaisuuksia sitten siteerata. Kuinka paljon eduskunta, tai onko mitään samaa jääkiekko Puukopissa ja eduskunnassa, tai tämmöisessä politiikassa? Mä oon aina sanonut, että siis siellä on 200 kansanedustajaa, niin ne on lähtökohtaisesti pikkusen kaikki narsisteja. Et sä et pääse tommoseen asemaan, joka on niin kuin, sun on kuitenkin promottava itteesi ihan älyttömästi ja näin poispäin. Et siellä on semmoisia, niin kuin kaikilla meistä on vähän niin kuin semmoisia narsistisia piirteitä. No sehän ei ole hyvä lähtökohta sille, että minkälaisia hyviä joukkueita siellä sitten muodostus, mutta kyllä me, varsinkin tuo Kauniston Ville, joka on entinen koripalloilija, maajoukkuekoripalloilija, ja me ollaan nyt kokoomuksen eduskuntaryhmässä, niin me ollaan saatu kyllä niitä oppeja aika paljon kokoomuksen sisälle. Ja jos niin kuin vaikka katsoo julkista keskustelua, niin kokoomuslaista ei riitele keskenään. Et sieltä ei tule mitään tämmöistä riidajuttua, mutta vaikka sitten jotkut demarit tuntuu, että ne on niin kuin julkisuudessa koko ajan, että sitä ja tätä menee siellä ryhmän keskellä. Et meillä puuttuu niin kuin tämmöinen sisäinen riitely, ja mä veikkaan, että siellä on paljon otettu myös oppia meidän niin kuin kokemuksista. No allekirjoittanut ei ole ihan niin perehtynyt politiikkaan, mutta mitkä teillä kokoomuksessa ja sulla on semmoisia tärkeitä arvoja, mitä sä haluat ehdottomasti niin kuin edistää ja viedä eteenpäin? No tietenkin se mahdollisuuksien tasa-arvo, että jokaisesta voisi tulla mitä tahansa Suomessa, ja sitten se, että me ei niin uskota valtioon, vaan me uskotaan siihen yksilöön, ja me haluttaisiin enemmän yksilöille vapauksia. Sitten on sitten kyse verotuksesta tai alkoholilainsäädännöstä tai mistä tahansa, niin me enemmän niin kuin lähdetään sen kautta, että kyllä yksilö lopulta tietää paremmin kuin se valtio, mitä se yksilö haluaa. Että se on varmaan se semmoinen ero esimerkiksi vasemmistopuolueisiin, että nehän tykkää, että valtio hoitaa teille, ei teidän tarvitse ajatella, että kyllä valtio teet hoitaa. Valtio pitää huolella omistaa. Kyllä. Niin, sä puhuit noissa sitten päihteistä kanssa tuossa, ja niin kuin ennen kuin alettiin äänittää, niin sä sanoit, että sä oot vienyt tänne, että Suomessa nikotiinipussit on laillisia, ja sä oot vienyt sitä eteenpäin. No joo, tämä tapahtui itse asiassa 23. Me oltiin Säätytalolla neuvottelemaan, ja meillä oli tämmöinen kasvunkaavaryhmä, jota Sanni Grahn-Laasonen veti sitten, ja itse olin siinä sitten Sannin kanssa kokoomuksesta edustamassa, ja silloin Fimea teki tämän päätöksen, että nämä ei enää niin kuin ole vain ja ainoastaan tai lääketieteellisesti tämmöisiä hyväksyttyjä asioita, että niitä pystyisi niin kuin jatkossa myös olemaan kaupoissa ja näin poispäin. Meidän piti tehdä tämä päätös siinä, ja päätettiin, että okei, että tuodaan ne nikotiinipussit nyt sitten kauppoihin, ja niihin tarvitaan sitten tietenkin lainsäädäntö, ettei se ihan lähde lapasesta. Ja päätös tehtiin, ja sitten ruvettiin tekemään sitä lainsäädäntöä, ja Sanni Grahn-Laasosestahan tuli se ministeristä, joka tätä sitten teki tätä lainsäädäntöä, että siihen piti tehdä verotustasot ja minkä tyyppisiä makuja ja näin poispäin. Ja olen ollut siinä kyllä hyvin keskeisenä henkilössä päättämässä näitä makuja. Että se oli vähän omituinen prosessi sekin, että yhtäkkiä siinä on pöydällä se, että pitäisi päättää näitä makuja. Mikä tuossa on, mikä sulla oli idea, kun sä lähdit tuota asiaa edistää sun tiimin kanssa, niin mikä siinä oli idea, että miksi sä halusit, että nikotiinipussit on saatavilla? No yksinkertaisesti se, että kun ne nyt ei ollut tämmöisiä niin sanottuja lääkkeitä enää ja ne tulee joka tapauksessa kauppoihin, niin silloin on hyvä tehdä aina, että sehän kuitenkin epäterveellistä. Silloin pitää olla niin kuin kaikki verotuksen tasot kunnossa, mutta taas ei saa olla niin korkea verotus, että ihmiset hakisi jatkuvasti sitten sitä nuuskaa taas tuolta Ruotsista. Ja paljonhan oli keskustelua ennen tätä, että miksei Suomessa ole nuuskaa, kun Ruotsissa on ja ihmiset sitten kantaa tänne ja kaikki veroerot jää sitten sinne Ruotsiin ja meille jää ne haitat. Niin tämmöinen niin kuin paketti pitää sitten tehdä, että miten sitä saa Suomessa sitten jatkossa nikotiinia, nikotiinipusseja saa
kaupoista, minkälaisella verotasolla, minkälaisia makuja. Ja tässä vähän pitää aina sitten peilata siihen niin kuin muuhun olemassa olevaan ympäristöön. Että jos me tehdään 20 € yhdestä nikotiinipussipurkista, niin ilman muuta porukka hakee sen Ruotsista. Jos me tehdään väärän tyyppisiä makuja, sitä ehkä haetaan Ruotsista. Ja tässä pitää vähän peilata aina sitten myös tietenkin sitä kansanterveyttä, mutta sitten sitä, että se veropohja esimerkiksi ei ihan sitten hajoa ja sitä haetaan sitten jatkossakin Ruotsista. No miksi nuuska ei ole laillista Suomessa, mutta Ruotsissa on? No se taas menee siihen, että aikoinaan Ruotsi neuvotteli poikkeuksen, kun ne liittyi EU-hun, niin tästä nuuskasta ja Suomi semmoista ei tehnyt. Toki jos sä meet vaikka Eurooppaan nyt tällä hetkellä, niin aika monessa maassa sitä nuuskaa saadaan, mutta se on nimellä purutupakka. Niin. Ja sitä saa sitten olla, mutta Suomessa tämmöistä päätöstä ei ole koskaan tehty sitten. No entä sitten, kun tuommoinen päätös tehdään, niin onko se sitten, että Suomi on aina kiinni tuossa, sille ei voi mitään tehdä, eikö se, että sitten eduskunnassa voi olla vaan sillä, että hei, nyt me tehdään niin, että nuuska tulee myös Suomeen? No sitä pitäisi sitten hakea erityisesti lupaa sitten EUlta, ja mä en tiedä antaisiko EU siitä, koska sitten taas Ruotsihan semmoista päätöstä vastustaisi, koska nehän tykkää nyt sitten siitä, että kaikki tulee Ruotsista jatkossa. Ehkä olisi niin tavallaan hyvä selitä niin tavallaan EUllekin, että siinä kohtaa salakuljetus vähenisi ja niin kuin, Suomi saa verorahoja siitä, mutta nythän niin kuin, rikollisuus lisääntyy, tai ei varmaan enää, mutta tänä päivänä, mutta silloin yhdessä kohtaa on niin kuin. No toki sitten, jos puhutaan nuuskasta, niin eipä tuo nyt ihan tervettä ole sitten kenellekään käyttääkään, että kannattaako meidän nyt sitten oikeasti pilata täällä kaikki nuoret suomalaiset sitten, että tässä on aina näitäkin sitten, että pitää myös mennä sillä terveyskulmalla, eikä Suomesta koskaan poliitikoista löytynyt semmoista enemmistöä, joka sitten vahvasti lähtisi hakemaan tätä nuuskapoikkeusta sitten Suomeen. Kai se mahdollista olisi. Jos ollaan ihan rehellisiä, niin kuinka paljon EUta kiinnostaa vaikka jonkun Suomen hallituksen mielipide? Ottaako ne sen oikeasti sillä, että okei, no, te olette tota mieltä, okei, me voidaan harkita, vaan te olette niin pieni maa, niin ihan sama, olkaa mitä mieltä haluatte. Se vähän riippuu tietenkin asiasta ja tilanteesta. Että jos vaikka puhutaan asioista, jotka liittyy johonkin Venäjän rajaan tai tämmöiseen, että niin kyllähän EU kuuntelee, että hetkinen, että minkäs tyyppisiä ratkaisuja teillä siellä Suomessa on, kun teillä on niin pirun pitkä raja sitten Venäjän kanssa. Se vähän niin kuin riippuu aiheesta, että kyllähän niin kuin jokaisella maalla on jotain erityispiirteitä, minkä takia niitä EU:ssa kuunnellaan ihan eri lailla kuin muita maita sitten, että vähän riippuu aiheesta. Mikä voisi olla sellainen aihe, mikä ei sitten taas kiinnostaisi EUta yhtään? Ai joku suomalainen aihe, joka. Niin, olisiko tämä esimerkiksi tämä nuuska hyvä esimerkki siitä? No ei ehkä se, ei se, en mä sitä nostaisi, mutta vaikka maatalous, kiinnostaako EUta nyt sitten lopulta se, että Suomessa on oikeasti aika hankalaa tehdä sitten samantyyppisiä maataloustuotteita, kasvattaa viljaa kuin jossain Ranskassa tai tuolla, että ne sitten katsoo, että no saatte sitten vähän jotain, mutta onhan se nyt huomattavasti vaikeampaa täällä pohjoisessa kylmässä, jos on pitkät talvet ja kaikki nämä, niin ei niitä sitten lopulta kiinnosta se niin paljon. No, sitä aina puhutaan, että EU säätelee sitä sun tätä, ja alussa puhuttiin siitä polttoaineverosta, niin mennään vähän tarkemmin vielä tähän asiaan. Niin mitä se kaikkea säätelee? Sitä aina sanotaan, että EU säätelee, EU päättää, että Suomi ei ole enää itsenäinen maa, että EU päättää. Kaikki meni huonoksi, kun mentiin EU ja tälleen. Niin mistä tällainen tilanne siis johtuu, että kun mennään rajan toiselle puolelle Ruotsiin, siellä on huomattavasti halvempaa polttoaine, mutta sitten kun tullaan Suomeen, niin se on kallista. No sehän nyt ei ole EU-vika. Se on taas sen vika, että Suomessa poliitikot aika pitkään on laiminlyönyt sitten meidän niin kuin valtion talouden, jota kautta niin kuin meillä liikkumatila on aika pieni. Esimerkiksi nythän, kun energiahinta lähti nousuun, niin ruotsalaiset heti pudotti vähän myös bensahintaa, mutta meillä ei ole enää siihen niin kuin fyrkkaa. Et me ollaan sen verran jo velkainen maa. Eli sen kanssa ei ole mitään tekemistä. Että se on vähän, että jos julkinen talous on maassa kunnossa, niin kuin esimerkiksi Ruotsissa suhteessa Suomeen, niin silloin pystytään tekemään erityyppisiä ratkaisuja
Mutta tämä on siis monessa muussakin maassa sillä ja mun mielestä niinku, käsittääkseni Kreikka on niinku huonommassa rahallisessa tilanteessa kuin Suomi. Joo, mutta Kreikka itse asiassa teki tosi kovan talouskuurin ja nythän ne kasvaa ihan niin kuin aika hyvilläkin prosenteilla, mutta sinnehän se oli niin velkainen maa, että sinne meni sitten niin sanottu troikka ja korjasi sitä heidän talouttaan ja teki tosi kovat säästökuurit. Ja sitä me nyt koitetaan Suomessa sitten välttää, että poliitikot vielä pystyisivät täällä päättää asioista, että ei sitten siirtyisi jonkun muiden käsiin, mutta että on kyllä hankala. Jos joku katsoja ei tiedä, mitä tarkoittaa troikka. No siellä on tämmöisiä toimijoita kuin komissiot ja IMF:t ja tämmöiset näin, niin siis instituutiot tulee sitten paikan päälle ja sanoo, että te ette muuten enää näistä päätä, että me hoidetaan. Verot ylös, nuo ja nuo ihmiset tuolta pois, nuo tuet pois, näin poispäin. Että niille ei ole enää niin kuin käytännössä mitään omaa päätäntävaltaa siinä vaiheessa. No, korjaa jos on väärässä, mutta dieselvero on aikoinaan sen mukaan tehty, koska diesel on ollut huomattavasti halvempaa kuin bensa. No miten sitten nyt, jos menee autolle vaikka tuonne tankkaamaan, niin diesel on huomattavasti kalliimpaa mitä bensa. Minkä takia dieselvero on edelleen? No koska diesel on pikkusen enemmän saastuttavaa. Siihen se perustuu. Ja haittaverot on ne, mitä halutaan Suomessa sitten verottaa enemmän, niin diesel on selkeästi saastuttavampi kuin bensa. Mutta jos alun perin se idea on ollut siis se, että niin se on ollut halvempaa ja nyt se ei enää ole, niin eihän se ole enää sillä valid juttu. Joo, sä oot siinä mielessä oikein, mutta että kuinka pitkään tässä nyt on oltu aidosti huolissaan. Sitten ei me 40 vuotta sitten oltu ilmastonmuutoksesta niin huolissaan, mutta nykyään ollaan. Tämä on niinku ehkä tullut just näiden ilmasto ymmärretty enemmän, siis nykyään kun Herra Jumala rupeaa olemaan täällä pohjoisessakin aika pitkiä hellejaksoja, saatika sitten Etelä-Euroopassa tai muissa maissa, niin ilmasto on muuttunut niin paljon, että tietty niin kuin fundamenttiajatus siitä, että okei, dieseli on saastuttavampaa, niin sen täytyy olla myös kalliimpaa kuin bensa, ja sitten sitä verotetaan eri lailla. Eli se on siis alun perin, se pitää paikkansa, että se on ollut siis sen takia, koska se on ollut halvempaa, ja nyt jälkeenpäin sen takia, koska se saastuttaa enemmän. No, Kuinka paljon enemmän se saastuttaa? No en mä osaa sanoa. Okei, selvä. En tiedä niitä arvoja. Pitäisikö sitä sun mielestä laskea dieselveroa? No sekin, siis kaikkihan riippuu kaikesta, että jotkut dieselautot voi olla tosi pihejä, että ne sitten oikeasti viestää vähän, että mikä on sitten se kokonaiskulutus, mutta en mä nyt onko sulla dieselauto, kun sä puhut koko ajan dieselistä? On. On, nyt mä tajusin, miksi täällä ollaan. Joo, ja mua siis on kiinnostaa tää siis asia ihan niin kuin, että mihin tää perustuu. Näin se menee, niin kuin mä sanoin. Kyllä. Miten sitten autovero, kun sehän tuli joskus 78 muistaakseni. Niin. Se piti olla ihan tämmöinen kokeilujakso vaan, tai hetkellinen, mutta se on nyt tullut tähän päivään asti. No kyllä yleensä. Onko samasta syystä, niin, että... No on se vähän, ja siis yleensä kun aina on tullut tämmöinen niin kuin väliaikainen vero, niin kyllä ne aika pysyviksi on Suomessa jäänyt. Että hyvinvointiyhteiskunta maksaa kyllä ihan pirusti, että aina kun joku uusi, esimerkiksi nyt puhutaan matkailijaverosta. Mun mielestä se ei ole kauhean hyvä idea. Mitä tarkoittaa käytännössä? No, tai matkustusvero, eli esimerkiksi Rovaniemen kaupunki, siinä on tosi paljon turisteja ja suomalaisiakin turisteja, niin tehdään tämmöinen vero sitten, että ne maksaa aina sitten muutama euron päivässä siitä niin kuin Rovaniemelle, että ne saa olla siellä. Näitä on käytössä ympäri Euroopan tämmöisiä niin kuin tiettyjä veroja tähän päälle, ja mun mielestä niin kuin aina kun jonkun uuden vero avaa, niin siitähän tulee kohta sitten uusi vero, ja kuka sen sitten lopulta maksaa, sinä ja minä, että mieluummin koitetaan niin kuin verottaa kansaa vähemmän ja antaa niille mahdollisuus tehdä sitten sillä rahalla jotain muuta, että nythän se menee tähän valtion pohjattomaan kassaan. Tuli mieleen tämmöinen homma, että kun puhuttiin Euroopan muista maista, niin Euroopan muissa maissa on tietulleja käytössä, ja niissä huomattavasti tiet on paremmassa kunnossa sen myötä, niin miten näkisit, onko Suomeen tämmöinen mahdollista tai olisi kannattavaa? Helkutin hyvä kysymys. Tässä mennään taas siihen ajatteluun, että Suomessa ei ole niin pidetty sitä mahdollisena, että nyt tehtäisiin tuohon vaikka nelikaistainen moottoritie Helsingistä Ouluun, ja kuka sille menee, niin sit se maksaa siitä vähän enemmän. Et meillä on vähän niin ollut tämä, että no ei kun kaikille pitää olla yhteinen niin mahdollisuus käyttää sitä ja tätä tietä.
Et se on vähän, meillä on tämmöinen niinku sisäänrakennettu ajattelu, että ei, että tämä on liian eriarvoista, vaan mä voisin ihan hyvin, siis olisi todella upeata, jos tämmöinen tulisi Suomeen ja saataisiin sitten sitä kautta tiet kuntoon ja ketkä haluaa sitten ajastaan säästää ja mennä niillä, niin ei muuta kuin paana vapaa, että maksat siitä vähän sitten. Mutta että nämä on tosi hankalia keskusteluita Suomessa. Ja nekään Euroopan maissa on mitään hirveän kalliita niin kuin loppujen lopuksi on, että ne on ihan muutama euron vaan, niin, mutta nyt kun ne monteja menee sinne, niin se tuo rahaa sitten. Näin se on. Että, kyllä mä olisin ihan valmis tuohon kokeilun Suomessakin, varsinkin nyt kun huomataan, että sitä rahaa ei oikeasti enää ole. Ja jos tämä nyt olisi keino sitten generoida lisää rahaa siihen, että porukka saisi sitten vähän nopeampaa tietä, jos valmis maksaa. Siitä seuraava aloituseduskuntaa sulla. Kuinka lähellä ollaan tuollaista ratkaisua? Ollaan me aika lähellä ihan senkin takia, että meillä on paljon korjausvelkaa Suomessa. Meillä on 2-3 miljardia vähintään tiestöön korjausvelkaa. Ja toisaalta meillä ei enää ole hirveästi niin kuin rahaa laittaa siihen ylimääräistä. Me voidaan toki tietenkin, esimerkiksi tällä hallituskaudellahan me myytiin ihan sitten valtion tuottavaa omaisuutta siitä, että saadaan sitten teitä ja rautateitä kuntoon, mutta sekään ei ole kestävä ratkaisu. Ja toisaalta taas sitten koko ajan meillä esimerkiksi veroeurot menee alemmaksi ja alemmaksi sitten liikenteestä, tai siis liikenteestä saatavasta verotuksesta ihan senkin tekee, kun sähköautoja tulee koko ajan enemmän ja enemmän. Eli enää ei dieseliä ja sitä sun dieseliä ja sitä sun bensaa ei enää käytetä niin paljon. Ja, no, kun sä sanoit, että Suomi on velkainen, niin jos tiivistäisi nopeasti, siis mihin sitä rahasta menee niin paljon? Hyvinvointiyhteiskunnan palveluihin. Et meillähän täällä perinteisesti on niin sanotusti ollut kaikki aika ilmasta. Se on jännä, kun täällä siis jos sä menet esimerkiksi Jenkille selittää, että meidän korkeakoulusta, niin kun sä sanot niille, että itse asiassa Suomessa on korkeakoulut ilmaisia. No ihan, no fucking way, että voiko tosiaan olla. Mutta joo, täällä maksaa 60-80 000 euroa niin kuin lukukausi. Ja sitä sitten 4 vuotta käydään, että 500 000 tulee sitä velkaa. Sitten mä sanoin, että joo, kyllä, Suomessa on niin kuin ilmasta. Ja sitten itse asiassa siinä saa vielä tämmöistä opintorahaa joka kuukausi. Niin on ihan, että no fucking ilmainen ruoka way, vielä ja niin. Ja ruoka maksaa niin kuin joku 2-3 euroa. Että ne on niin kuin aivan ihmeissä, että missä taivaassa te asutte. No mutta tämä maksaa, tämän tyyppiset ratkaisut maksaa. Ja tässä puhutaan just siitä hyvinvointiyhteiskunnasta, että me ollaan Suomena päätetty se, että nämä on ilmaisia, mutta sitten meillä on helkutin korkea verotustaso. Mutta nyt on se tilanne se, että näitä piru vie näitä kaikkia etuisuuksia, kaikkia rupeaa olemaan niin paljon, että tämä niinku pohja on pudonnut siltä, että me ei voida enää niinku verottaa kansaa enempää. Ja nyt pitäisi sitten karsia tietyllä lailla kaikkia näitä palveluita, tehdä uusi palvelulupaus, että mihin kaikkeen meillä on varaa. No nyt me ollaan oikeasti niinku tosi tiukkojen keskusteluiden ääressä Suomessa, että mihin kaikkiin meillä aidosti on enää varaa. No, miten sitten, niin kuin, no vähän avasikin, mutta voiko sanoa vähän vielä tarkemmin sen, että kun tehdään leikkauksia, niin et varmasti sinä eikä kukaan muu haluaisi leikata, mutta miten se päätetään, että mistä leikataan? No siis nythän meillä on 4 puoluetta hallituksessa ja siellä sitten hallitus keskenään päättää, puolueet keskenään päättää, että mistä leikataan ja nämähän niin kuin sovitaan käytännössä jo siellä Säätytalolla ja tehdään se hallitusohjelma, niin sehän sen sitten periaatteessa kertoo, mistä sitten leikataan. Mutta sitten taas mä en tiedä, mitä te olette mieltä esimerkiksi sote-kuluista. Mehän ollaan puhuttu paljon soteesta nyt, että soteesta leikataan sitä ja tätä. Kuitenkin tällä hallituskaudella me laitetaan soteenkin 4 miljardia enemmän kuin esimerkiksi viime hallituskausi. Niin onko se teidän mielestä leikkaus? Ei, mutta tavallaan tuossa niin huomaa sillä, että kun itse on pienellä paikkunnalla, niin sieltä muuttunut sillain, että siellä on enää arkisin 6 illalla auki se lääkäripalvelut viikonloppuisin lainkaan. Ja tällä 4-vuotias tyttö, niin se on vähän paha sillä, että jos yöllä tulee tosi kipeäksi, niin se on nyt Tampere tunnin matkalla, että ajamaan sen takia. Joo, että no tämä on se hyvä kysymys. Mihin me vedetään se viiva? Mitä mikäkin saa maksaa, miten kaukana mikä palvelu saa olla ja näin poispäin. Ja nyt me todennäköisesti joudutaan tekemään näitä päätöksiä. Että okei, se hyväksytään.
että vaikka jokaisessa sairaalassa tai keskussairaalassa paljon tehdään polvileikkauksia ja näin poispäin. No, olisiko parempi, että ne vaikka keskitettäisiin ihan muutamaan vaan, koska polvileikkauksia nyt ei varmaan tule ihmisille niin paljon, että joka viikko leikattaisiin polvea. Niin tämmöisiä niin kuin pitää tehdä päätöksiä, että okei, te teette tuolla sä joudut sitten oikeasti matkustaa sitten 100 kilometriä siihen, mutta kun se tehdään sulle ehkä kerran vaan niin kuin koko elämän aikana, että se on ihan fine. Niin tämmöisiä päätöksiä nyt pitää tehdä, että minkä tyyppisiä lupauksia me pystytään jatkossa tekemään. Ja voi olla, että se siirtyy jopa vähän kauemmaksi jatkossa. En tiedä. Okei. Miten sitten, kun te olette kuitenkin lähtökohtaisesti, te teette vaan politiikkaa, ja vaikka just tuosta edellä mainitusta sote-alasta leikataan, niin meneekö se konkreettisesti? Sä et vielä vastannut siihen, kun me laitetaan 4 miljardia enemmän tällä hallituskaudella sinne soteen kuin viime kaudella, niin onko se sun mielestä leikkaa? No ei, mutta siis... Mutta miksi sä sitten puhut tuolla? Sä puhut kuin oppositio. Siis meneekö se niin kuin asiassa niin kuin yleisesti politiikassa sillä lailla, että kun päätetään, että leikataan sosiaali- ja terveysalasta vaikka... Taas se sen sanoo. Tämä on esimerkki. Niin meneekö sitten niin, että tavallaan te annatte sosiaali- ja terveysalan johtajalle, että näin paljon pitää leikata, ja ne päättää sitten sieltä, että mistä leikataan? No käytännössä näin. Siis miksi tämä keskustelu siitä, että leikattiinko me yleensä, niin on olemassa, koska siis sen piti 6 miljardia kasvaa tällä hallituskaudella näitten, jos oltaisiin menty semmoista ihan normaalia käyrää, niin me jarrutettiin sitä, että on vaikka 4 miljardia, niin siitähän se niin kuin oppositio sanoi, että nyt te leikkaatte. Mä sanon, että eihän tässä nyt leikata. Mutta siis tämä probleema on siinä, että meillä on koko ajan enemmän vanhuksia Suomessa, ja ne maksaa siis se. Viimeiset vuodet ihmisillä maksaa paljon, ja sen takia ne kulut nousee. No, se porukka pitää hoitaa. No sitten se on ehkä pois niiltä pikkusen vähemmän sairailta sitten, ja tämmöisiä päätöksiä nyt sitten pitää tehdä jatkossa. Jos hautausalan työntekijä kertomassa, että siis esimerkiksi Tampereellakin on 2 semmoista merikonttia. Kyllä. Onko näihin tulossa muutoksia tulevaisuudessa parempaan suuntaan? Nythän oppositio sitäkin kritisoi hirveästi, että tästähän tulee nyt sitten myös maksuja siitä, että kuinka pitkään siellä saa sitten hautaamista odottavia ihmisiä pitää ilmaiseksi näissä konteissa tai missä tahansa. Siis meille valitettavasti rupeaa tulee tosi kova aalto nyt näissä niin kuin kuolemissa, koska siis ihmiset poistuu, nämä vanhat ikäluokat poistuu ja suuri ikäluokka poistuu. No sekin pitää sitten määrittää. Siis nämä on oikeasti aika brutaaleja juttuja. Kuinka monta päivää sun mielestä siellä saa sitä vainajaa pitää sitten, jonka jälkeen siitä ruvetaan maksaa? Mikä sun mielestä on niin kuin hyvä aika? Ai ilmastetaanko pitää niin. sitä siellä merikondissa? Mm. hyvä vastakysymys. Niin, mutta siis tämmöisiä päätöksiä poliitikot joutuu tekemään. Tässä on hyvä esimerkki siitä, että aika hattumainen päätös. Tervetuloa poliitikkoon. Joo, ei sunkaan työ varmasti helppoa ei ole. Mutta mehän ei niinku tehdä näitä hallituksen näitä päätöksiä, vaan nämä tekee sitten hyvinvointialueet, koska meillä nykyään niitä on. Mutta siellä poliitikot joutuu näitä sitten määrittelemään. Niin kuinka paljon niin kun sä saat tavallaan niin kun, se on tuolla paskaa niskaa, asioita, mihin liittyy millä tavalla, jos sun jotain vastaa. Niin, jonkin verran, en varmasti eniten, että mä veikkaan, että joku Riikka Purra saa tällä hetkellä aika paljon kaikkea, ja Orpan Petteri ei niin kuin tietyllä lailla me rivipoliitikot varmaan saada niin paljon, mutta kyllä sitä tulee, ja on saanut henkilökohtaisesti myös tappouhkauksia ja näin poispäin. Ei se kivaa ole. Sekin täytyy ymmärtää, varmasti mä haluaisin ajatella niin, että ei siellä kukaan nauti, kun tehdään tällaisia päätöksiä. Sekin täytyy muistaa, että ei kukaan nyt haluaisi keneltäkään leikata. Se olisi niin paljon kivempaa antaa kaikille kaikkea, mutta kun nyt ei ole se tilanne. Ei tule seuraavalla hallituskaudella, ei sitä seuraavalla. Kyllä tässä nyt menee semmoinen 10-15 vuotta, että me joudutaan jakaa nyt pelkästään leikkauslistoja. Oletko sanoa yhtään, että missä kohtaa niin kun tämä alamäki alkoi Suomessa? No se alkoi itse asiassa, se erkaantui, siis meillähän meni Nokian kautta silloin 2000-luvun alussa tosi hyvin, ja rahaa tuli kuin ovista ja ikkunoista, ja sitä ruvettiin sitten jakaa. No nyt tulee kato rahaa, niin ei muuta kuin verot tulee, niin sulle tommosta ei tuo, sulle tommosta, ja sitten 2007, 2008, 2009 siinä tuli se tämmöinen niin sanottu pankkikriisi, jonka jälkeen niin kuin
meillä tulot tipahti, mutta menot on ollut koko ajan. Ja se on niin kuin oikeasti lävähtänyt sitten ja meillä on hyvin paljon velkaa nyt sitten Suomena ja nyt pitää niin kuin ruveta tekemään niitä korjausliikkeitä. Tällä kaudella yritettiin varmasti tehdä ihan oikeita toimia, mutta nyt teet taas sitä talouskasvua sitten. Ja tämä on siinä mielessä niin kuin pirullinen yhtälö, että kun sä leikkaat, niin silloin ei ole helppoa myöskään tehdä sitä talouskasvua. Tietenkin olisi kiva laittaa pikkusen rahaa, jotta sitä talouskasvua tuu, mutta nyt kun ei ole sitä mahdollisuutta, niin kuinka sä samalla leikkaat ja saat sitten niin kuin jonkun tyyppistä talouskasvua aikaiseksi, niin se on tosi hankala yhtälö. Mitkä asiat niin kuin konkreettisesti nostaa Suomen valtion niin kuin talousnousua tai sitä niin kuin taloustuloa, mikä sana? Ai mitkä konkreettisesti nostas? Niin. No siis se, että meidän, niin kuin, siis Suomihan on hyvin pieni vientivetoinen maa. Silloin kun maailmalla menee hyvin, niin Suomellakin menee hyvin. Meidän tuotteet menee kaupaksi, veroeuroja tulee. Mutta nyt kun globaalistikin ollaan vähän, on Trumpia ja Hormusin salmea ja Venäjä hyökkäyssotaa Ukraina ja näin poispäin, niin kuin markkinat ei vedä. Ja kun Suomi on aina hyötynyt melkein eniten kaikista Euroopan maista siihen, kun talouskasvu on hyvä, niin meillä menee tuotteet. Mutta nyt kun sitten sitä ei ole, niin me kärsitään sitä. Mutta ne kaikki konkreettiset toimet, mitä niin kuin me voidaan helpottaa jollain lailla meidän yritysten toimintaa, niin se tietenkin on kaikkein parasta lääkettä. Että mitä paremmin meillä menee yrityksillä, jonka jälkeen ne pystyy työllistämään ihmisiä ja näin poispäin, niin sitä kautta niin kuin kansantalous hyötyisi eniten. Mutta nyt ne keinot on aika vähissä. No, mä toimin taas tämmöisenä kansan torvena, niin ei leikata, mutta ja Suomi kamppailee näiden raha-asioiden kanssa, niin hyvin usein kuuluu, että miksei poliitikkojen palkoista leikata, miksei niistä leikata? No joo, tämä on ihan hyvä kysymys ja ihan valid kysymys. Siis siinä on vaan se pikku ongelma, että jos tämmöinen tie avattaisiin vaikka siihen, että kansanedustajat niin saisi itse päättää omista palkoistaan, niin sieltä ensimmäinen poliitikko sanoo, että kyllä mä voin 5 pinnaa leikata palkkaa. No sitten tulee seuraava, että ei kun 10. Sitten tulee seuraava, että no 15. Ja sitten tuleekin yksi ja sanoo, että puolet vähemmän. Ja kohta, jos ei tienaisi yhtään mitään, niin se on ulkoistettu. Meillä on tämmöinen palkkiotoimilautakunta, joka itsenäisesti päättää sitten kansanedustajien palkat. Ja siihen ei voi pyytää. Jokainen kansanedustaja, joka kokee, että tienaa liikaa, niin sehän voi sitten laittaa valtiokonttoriin. Siellä taitaa olla suoraan joku tilinumero, niin laittakoon sinne sitten niin paljon rahaa. Mutta en ole koskaan kuullut, että kukaan sitä olisi tehnyt. Mutta sitten taas ministerit, ne pystyy siihen tiettyyn osaan vaikuttaa itse. Ja nehän nyt on leikannut sitten, olisiko se ollut 5 pinnaa omia palkkojaan sitten, että siellä on sitä tehty, mutta me ei niin kuin pystytä kansanedustajina tekemään tämmöistä päätöstä. Etteikö te voi tehdä semmoista vaikka, jos ajatellaan tilanne, että te ottaisitte tämmöiseen niin kuin vaikka ryhmäpuhelun kaikkien kansanedustajien kanssa ja olette yhdessä sitä mieltä, että joo, hei nyt halutaan kaikille pienemmät. Ja semmoinen keskiarvo. Sitten se ryhmäpuhelu olisi just tätä, että no me voitaisiin leikata 5, no ei kun me voitaisiin leikata 10, me 15, 20 ja lopulta tultaisiin siihen tulokseen, että eihän kenenkään kansanedustajan pidä enää saa yhtään penniä rahaa tästä. Eli se on vaan niin kuin, se ei toimi noin. No mitä sä oot itse mieltä, että onko kansanedustajalle nyt Suomessa ihan tehtävään sopiva palkka? No jos kansainvälisesti vertaa, niin meillähän ei ole mitenkään hyvät palkat. Että kyllä Euroopastakin löytyy paljon maita, joissa kansanedustajat tienaa enemmän. Mutta mä en niin kuin mielellään ota tähän kantaa, että se on tietty palkka ja sitten sillä mennään. Tämä on vähän niin kuin turhaa spekulointia. Vai onko sulla tuohon politiikkaan jotain vielä, mitä me ei ole tajuttu kysyä? Saako puhua hetken tulevaisuudesta? Saat. Ole hyvä. Ihan senkin takia, koska siis nythän meillä on niin kuin teknologinen kehitys rupeaa olemaan pystysuoraan. Ja mä kuvailen teille, että miten niin kuin hankaliin päätöksiin joutuu jatkossakin myös poliitikot. Autonomiset autot tulee jossain vaiheessa, eli niin kuin Teslallahan pystyy ajaa jo taksikyytejäkin tuolla Jenkeissä sillä, että siinä ei auto kuskea ollenkaan. Kuinka lähellä näitä ollaan? No siis Jenkeissähän se on jo mahdollista. Meillä vähän olot on sellainen, että kyllä täälläkin pikkuhiljaa se lisääntyy. Sanotaan, että 15 vuoden sisään. Joo.
Okei, ja sitten tämä tietty mittarointi lisääntyy. Eli voidaan olla hypoteettisesti semmoisessa tilanteessa, että meillä on 2 autonomisesti ajavaa autoa, toisessa on 5 ihmistä, toisessa on 1 ihminen. Ja niille tulee kuolonkolari. Eli jos osuu autot yhteen, niin toisesta autosta lähtee kaikki henget. No, eikö olisi ihan selkeää se, että säästetään se, jos on 5. Ja tässä on se 1. Eli tämä niin olisi uhrattavissa, mutta säästetään nämä 5. Mutta se auto todennäköisesti siinä vaiheessa tietää jo, että nämä on kaikki syöpää sairastavia ihmisiä, jotka kuolee 3 kuukauden sisään. Ja tämä on 18-vuotias nuori terve ihminen. Kumman tässä tilanteessa uhraisit? Ja tiedätkö, kuka tästä jatkossa päättää? Poliitikot. Että ei tämä tule yhtään helpottua jatkossakaan tämä tietyllä lailla tämä niinku poliitikkojen rooli. Mintä otettiin jotain dataa sit siitä? Kyllä. Aika isoja juttuja tulossa. Aika isoja juttuja. Vähän pysäyttää. Joo, ja tämä teknologinen kehitys nyt vaan on niin huimaavaa, että tässä joutuu poliitikot tosi fundamenttia asioiden ääreen. Tavallaan tuommoinen toki tulevaisuus vielä se ei ole ajankohtaista, mutta jos ajatellaan tulevaisuutta, niin miltä se tuntuu tavallaan ajatella, että sitä päätetään ihmisen elämästä periaatteessa? No, poliitikot päättää päivittäin jo nyt niistä. Et kyllähän se on, että mitä enemmän me annetaan tonne tai vähemmän tonne rahaa, niin se voi lopulta olla semmoinen päätös, että ihmisiä kuolee aikaisemmin, että se vaan kuuluu tähän tietyllä lailla tähän mutta eihän tämmöisiä pysty miettimään, ne on syy-seurausasioita. Mä vaan annan esimerkin siitä, että minkä tyyppisiä ratkaisuja pitää jatkossa poliitikkojen tehdä, kun teknologia kehittyy. Meillä olisi tämmöinen tavallaan nopea kysymysosio tähän loppuun eri asioista, jos voisit vastata mahdollisimman lyhyesti, tai sitten jos et halua vastata, niin on vastaamatta eutanasia. Kannatan. Haluatko vähän avata? No, edesmennyt isäni hän oli lääkäri, sanoi, että kuule sinuhe, että ei ole semmoisia, kaikki sairaudet ei ole semmoisia, että josta sen kivun voisi lievyttää. Niin miksei tämmöisiin sitten pystyisi tekemään helpompia ratkaisuja. Onko tämä, jos vähän mennään, tämä nyt osio vähän kusi tässä, mutta jos vähän mennään. Mutta kusi ihan täysin. Niin, mutta tärkeä aihe, niin onko realistista ajatella, että Suomessa tulevaisuudessa eutanasia on laillista? Kyllä mä veikkaan, että se jossain vaiheessa tulee. Että tosiaan on semmoisia sairauksia, jossa tietyllä lailla se kivun lievityskään ei loppuvaiheessa toimi, niin miksi antaa sitten ihmisen kärsiä? Muun muassa esimerkiksi ALS on tämmöinen semmoinen lihasrappeona tauti, johon käytännössä sä kuristut. Kannabis. Hankala. Tosi hankala. Mä olisin sen dekriminalisaation puolella. Et mä en halua, että ihmiset kärsii siitä, kun se on niin siis joka päivästä täällä, että siihen tulisi sitten rikosrekisterimerkintä ja se käytännössä voisi sun tulevaisuutta haitata, niin mä en ole sen puolesta, että dekriminalisaatio kannabikseen. Ikäpoikkeuslupa. Mm-mm. Maahanmuutto. Tarvitaan, mutta fiksusti. Media. Vallan vahtikoira, joka toimii Suomessa yllättävän hyvin. Kritiikki. Yleensä ansaittua. Sauli Niinistö. Helvetin hyvä pressa. Suomi. Aika lailla kanveesissa, mutta täältä noustaan. Entä Teemu Selänne? Oli helkutin hyvä pelaaja. Ja viimeisenä vielä, että saadaan vähän dramatiikkaa, niin epäonnistuminen. Päivittäin. Kyllä, hei, kiitos aivan loistavasti vierailusta. Tästä oli kiva jutella vähän jääkiekosta ja Politiikasta.
Kyllä, Ja ja oppia ehkä politiikan mitä vaatii. joo, juuri näin. Niin jäikö nyt jotain kysymättä, mitä me ei tajuttu kysyä, mutta sä olisit halunnut vastata? En mä tiedä. Mun mielestä niin kun jokainen podi on erilainen ja se kehittyy siinä sitten matkan varrella, niin kyllä te ihan oikeita kysymyksiä kysyitte. Entä sä toivoisit, että sinua Valliheimo ihmiset muistelee 5 tai 10 vuoden päästä, niin mistä sä toivoit, että ne muistaisut? No, lätkästähän suuri osa muistaa vieläkin, mutta että muistisivat nyt ihan niin kuin kuitenkin kohtalaisen merkittävästä poliittisesta urastakin. Kyllä. Ja tohon jos haluat sanoa jotain mainostamista. Mistä? Ihan Ei mistä mä vaan. tiedä, onko sulla jotain, Ei mulla ole mitään. jotain kirjaa tulossa tai jotain. Ei ole mitään tulossa, ei mitään kirjoja eikä mitään. Ei vielä. Muistakaa rakastaa toisianne. Yes. No niin. Eli Discordiin pääsitte linkistä, käykää ihmeessä liittymässä sinne, jutellaan siellä tästäkin jaksosta ja ei mitään. On se tässä sitten? Se on tässä. Ei mitään. Eläkää hyvin, voikaa hyvin. Se on seuraava jakso. Moi moi.